Niin. Nytkin on ollut 7 minuutin viimeiseen näissä. Niin. No täällä on näköjään. No 5 minuuttia vaan. Näköjään täällä on. Kato jo viime. Kuinhan se menee? Mitä? Kuinhan Niin. Jep. Haastaa. Vaikea rata-ajo noilla pienellekin, tuo on niin tommonen näitä reikiä paljon. Tää joo. Mitäs päästetään sen kilpakumppanin kanssa? Kuka kilpailu? Niin joo. Joo, se on toi Peter, joo. Everille pitäisi hommaa myös tuo 1.8 sähkö. Se on vähän jämäkkäämpi. Se on vähän parempaa. Niin. Täällä voi ajaa matolla. Niin. Pympi. Toivottavasti kilpailussa sitä kärkipunkkia, kun mä haluaisin toi voittaa. Hyvä, osasin, ei. Liukasta toi matto. No kuopat alkaa nyt laskea. Se uppoton aukko tuonne. Tuosta tornista ei näe mitään näitä kuoppia, mistä ei sitä aja ohi tai mitään hirveästi. Kyllä se niitä jotain näkee. Niin näkee. Ei saa ihan kaikkia näe. Käy seinään. Varmaan kestää tolia päällä. 7 minuuttia jakso. Jotakin. Oho! Hyppy yhdellä. Mitä sä kuvaat siellä? Pitäis tehdä dokumentoita asiaa. Hyppäsin. Mä sun finaalikin kuvassa. Voi hitto. Hyvä pikkusen niin paljon, että ei oo. Tai ainakin toi koko matka. Saat arkiston jäljiä. YouTube-arkistoon. Laittaa oman tuonne kanavalle YouTubeen. Missä pyörii toi jakso? Mitä hittoa? Joku vaan hyppäsi tänne puolelle. Oi, rik, ei!
Syötään tuota perään. Älä jaksa. Aja päin. Ei ihan. Kato, ei melkein aja päin. Kato, jos. Ei! Fucking kelti. Nyt pääsy ohi sit, jos ei oo jäänyt juuri. Niin. Älä mene rikki. Toi keltainen ei voi rikkoa tätä autoa. Hyvä. Jää jumiin. Ja nyt jää jumiin se. Jokulla on joku diffi tai jotakin on hajalla. Niin, oli ihan tasekampi. Mitäs se nyt vaan? Yksi jäi tonne. Et ois sanonut. No yksi jo sanoi jo. Oho, keltti vähän työdään tota yhtä perseä. Se on vähän jännittää Jormaa. Mitä varmaan. Kaveri on hänen tullut. Mitä voi nyt oikeesti kolarata sitä kahta? Keltti, sä et oo vika tässä finaalissa. Nyt se vaan pitää ajaa. Niin. Hienosti mennään. Hän ajaa jo tosi hyvin. Ja toi on aika vaikea ajaa tällä. Niin, toi monta sillä rapalla. Tää 11 lentää jonnekin. 3 sekkaa jäljellä. Yksi lämmin. Rikki. Hittako se ei mennyt rikki? Iskä on aika vihainen tuolla. Polkanauta menee jo Rika. Motyvo iki trečiosios vietos, toliau Karlo ūkis, Janis, Evaus, Peter, Tautvydas iš trečios, antrina netgi iki 9 vietos, 10